Tätä langatonta laturia kaikki liikkuvaa työtä tekevät rakentajat himoitsevat. Bosch Wireless Charging L-Box Bay 230 volttia pitää huolen siitä, että työkalusi on ladattu, kun saavut työmaalle. Nämä 3 keskeistä ominaisuutta kannattaa tuntea. L-Box Bay lataa langattomasti, kun ajat autoa. Yhdistä laturi auton savukkeen sytytin liitäntään tai pistorasiaan ja yhdistä L-Box Charging Bay telakkaan. Kun ajat autoa, 2 akkua latautuu. Charging Bay on erittäin lujatekoinen. Siinä ei ole kosketuspisteitä. Akkua ladataan L-Box-laukun läpi. Kaikki langattomasti ladattavat 18 voltin akut 2 amperituntia ja 4 amperituntia ladataan. Laturi on helppo asentaa pakettiautoon, vaakasuoraan hyllylle tai pystysuoraan seinälle. Bosch Wireless Charging L-Box Bay 230 volttia on tarkoitettu ammattilaisille, jotka joutuvat liikkumaan paljon, mutta eivät halua haaskata aikaa lataamiseen.